Oskuttuako sulla hyvää luuta, jonka se sai Samulta ja Sanna-Marilta? Onko se namiluuta, onko? Tultiin justiinsa tänne Evon retkeilyalueelle, tähän Valke- ja Mustajärven nuotiopaikalle. Tästä on suurin piirtein se 300 metriä tonne päin, siellä on järvi ja kaikki. Justiinsa sain järjestettyä nämä kaikki tavarat tähän näin. Pistin ton TV:nkin tosta oikein kanavat, jos tulee illalla katsottua TV:tä. Ja meillä on tämmöitä tulemalla Toskun kanssa täältä näin.